Yritys on perustettu 25 vuotta sitten isäni toimesta ja on yksi nuorimpia sahalan yrityksiä Suomessa. Käyttämämme puuraaka-aine, kuusi ja mäntytukki, ovat 100% kotimaisia ja 100% uusiutuvia. Tuotamme tukista sahatavaraa, joka sitoo pitkäaikaisesti hiiltä pääosin rakennuksissa ja huonekaluissa vuosikymmeniä. Sahala, mistä puhuttiin aina, että on auringonlaskun ala, niin on muuttunutkin oikein tämmöiseksi trendikkääksi alaksi, mikä on niin kuin tämmöistä kiertotaloutta parhaimmillaan. Tämän 25 vuoden aikana, mikä meidän sahakin on, niin kymmeniä sahoja on lopettanut, mutta onkohan meidän lisäksi yksi saha tullut lisää. Tämä on iso juttu, että meillä on se yli 600 000 yksityistä metsänomistajaa ja meillä pitäisi olla niin kuin toimiva yksityinen tuottava sahateollisuus. Nämä ekologiset asiat ja nämä pitkäkestoiset hiilensidontajutut, niin ne tulee entistä tärkeämmiksi tuossa tulevina vuosina. Ja siihen hyvään raaka-aineeseen ja hyvään omaan tekemiseen, niin siihen pitää uskoa sitten, että on uskottu puuhun ja tullaan uskomaan puuhun.